tästä liikkeestä. Tässä täytyy päästä oikeaan diskofiilinkiin, että tämä onnistuu. Polvet siis menevät eteenpäin, lantia menee taakse ja suoraksi, kädet lyövät alaspäin, ja hieman eteen, hartiat liikkuu ja pää liikkuu. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, alas, taakse, sivulle, risti. 1, 2, 3, 4. Nyt tämä voimme tehdä myöskin näin päin. Ja kun